on lähtenyt Alkon käyttö niin sanotusti hanskasta. Enkä uskalla hakea itselleni apua terkkarilta tai lääkäriltä, koska olen kuullut niin hirveitä tarinoita tuttaviltani. Päihdeongelmiin apua hakeneita tuttujani on kohdeltu kuin pahimpia murhamiehiä. Ei olla ymmärretty asian vaikeutta, vaan vähätelty ja kohdeltu sekä puhuteltu rumasti. Kaipaisin neuvoa ennen kuin pullon pohjalla häämöttää hauta. Millaisia ajatuksia tämä teksti herättää sinussa? No valitettavasti semmoisia ajatuksia, että varmaan aika moni on tuossa tilanteessa, että vahvasti kokee, että tarvitsisi apua, mutta ei oikein tiedä, että mistä sitä pitäisi lähteä hakemaan, ja sitten siellä koko ajan taustalla painaa huoli siitä, että mitä jos mä haen apua, niin mihin se johtaa, mihin kaikkeen se vaikuttaa. Vaikuttaako se, jos ihmisellä on vaikka lapsia, vaikuttaako se siihen, vaikuttaako se mun töihin, kaikkiin tällaisiin. Ongelma on todellinen, sellaisia ajatuksia herättää. Kyllä, ja mä kuulen tuossa tekstissä niin kuin tosi paljon myös sitä pelkoa, mitä ei niin kuin ei meillä saisi tässä kontekstista, tässä päihdekontekstissa niin kuin sitä pelkoa olla. Varmaan monesta asiasta. Se tulee varmaan tuolta historian painolastista, että tavallaan ihmiset, joilla on ongelmia alkoholin tai muiden päihteiden kanssa, niin ne on aina ollut jotenkin vähän, mitä sen sanoisi, yhteiskunnan niin kuin Ö-luokkaa ja niin kuin vähän semmoisen ylenkatsennan alla ja näin, että se tulee varmaan sieltä. Ja sitten toinen vinkkeli on tietysti se, että ihmisten kokemuksista, mitä ihmisillä on, niin nehän lähtee kiertämään ne kokemukset, ja ne kokemukset ei todellakaan aina ole kovin hyviä. Toivottavasti onnistutaan tälläkin keskustelulla näitä ehkä jollain lailla parantaa näitä asioita. Just näin, kyllä. Oikein ihanaa maanantai-iltaa sinne kaikille katsojille. Tosi mukavaa, että sinä olet täällä tänään. Mä uskon siihen, että kun tämä video on tullut sinne sun näkösälle, niin se on tullut siihen just oikeasta syystä. Ihanaa, jos jäät katselemaan ja kuuntelemaan, mitä me tänään jutellaan täällä. Heti tähän alkuun nämä sisällöntuottajan perushöpötykset, eli päihdeongelmat koskettaa ihan jokaista suomalaista jollakin lailla, jos ei suoraan itseään, niin sitten välillisesti läheisten, tuttavien, työkavereiden, you name it, niin kuin joidenkin kautta, aina jollakin tavalla. Ja jos nämä asiat on sun elämässä nyt jollain lailla ajankohtaisia, tai jos sulla on vaikka ammatillisesti kiinnostusta näihin teemoihin, niin minulla on sulle pieni pyyntö, paina tuosta alapuolelta peukkua ja ota tämä mun kanava tilaukseen, niin se auttaa mua tekemään lisää tätä sisältöä tänne. Yes. Sitten mennään itse asiaan. Tänään puhutaan alkoholismista, vähän siitä, että mitä se on. Puhutaan siitä, että milloin ja miten ihminen pääsee hoitoon, ja puhutaan myös vähän siitä, että aika moni ei koskaan pääse. Ja mulla on täällä nyt ilo ja kunnia esitellä teille Selvä Elämä Oyn perustaja ja toimitusjohtaja Tatu Varpukari. Oikein lämpimästi tervetuloa. Paljon kiitoksia, kiva oli tulla. Jutellaan viisaita. Joo, tai yritetään ainakin. Niin, yritetään ainakin, joo, kyllä. Ja sen verran kerron katsojille, että tosiaan minulla on ilo ja kunnia olla osa tätä Tatun Selvä Elämä Oyn tosi ihanaa tiimiä ja hienoa ja tärkeää työtä tekevät siellä päihderiippuvuuden parissa. Niin tosiaan tervetuloa vielä tänne Totuutta silmiin -kanavalle. Voitaisiin lähteä vaikka sillä liikkeelle, että kertoisitko sä itse vähän tuonne mun katsojille, että kuka on Tatu? Joo, kiitos. Mielellään. Mä oon ottanut tavaksi esitellä itteni semmoisella tietyllä tavalla, koska mun elämä ei ole ollut ihan kauhean semmoinen ehkä tavallinen, ja siihen mahtuu aika paljon asioita, niin mä oon kehitellyt semmoisen tavan, että millä ehkä voisi saada jonkunlaisen käsityksen mun elämästä. Ja yleensä mä esittelen itteni aina sillä tavalla, että mun elämässä on ollut 3 eri vaihetta. Ja jos lähdetään siitä ykkösvaiheesta liikkeelle, niin se vaihe on tuolta syntymästä ehkä tuonne reilu 30-vuotiaaksi. Ja se oli erittäin hyvä vaihe. Siis mun elämä oli siinä aikana niin kuin todella kivaa. Hyvä lapsuus, hyvä nuoruus. Olin aika hyvä urheilija, pärjäsin koulussa hyvin. Oli paljon kavereita, kaikki niin kuin kunnossa. Niin aika nopeasti sitten lukion jälkeen yliopistoon ja sieltä ihan hyvillä papereilla ulos ja heti töihin. Ja urakin lähti sitten aika vauhdilla lentoon ja niin kuin näin. No, niin kuin sanoin, niin se oli oikein tosi hyvää elämää. Siinä sitten reilu 30-vuotiaana niin olin ollut kova juhliin, olin ollut kova meneen ja niin kuin näin, mutta tällainen itse katsottuna, niin siinä, oliko mä ollut ehkä 33, tällainen itse arvioituna, kun mä oikeasti sairastuin sitten alkoholismiin. Ja siitä alkoi sitten se mun elämän kakkosvaihe. Ja mä ajattelen niin, että sairaus nimeltä alkoholismi varasti mun elämästä semmoisen 12 vuotta suurin piirtein.
Jos ensimmäinen vaihe oli hyvä, niin tämä toinen ei todellakaan ollut sitten kovin hyvä. Siinä kakkosvaiheessa niin siinä oikeastaan tapahtui aika lailla kaikki, mitä alkoholisoituneille ihmiselle tapahtuu. Perhe hajosi, työpaikka meni, tai useitakin työpaikkoja meni, tuli ahdistusta, tuli paniikkioireita, tuli unettomuutta, urheilu jäi oikeastaan kokonaan, ei ollut enää siihen niin kuin virtaa. Kaikki mahdollinen, en pystynyt olemaan omien lasten elämässä juurikaan läsnä, he oli silloin tosi pieniä, ja niin kuin näin, että se alkoholistin perussykli, niin se meni mulla oikeastaan sieltä melkein nollasta sinne melkein hautaan, niin se meni sen 12 vuoden aikana ja kakkosvaihe meinasi päättyä sinne hautaan, että mun pari viimeistä vuotta sitä juovaa elämää, niin se oli semmoista oikein kunnon syöksykierrettä, että juomaputket kesti 2-3 kuukautta, päädyin sairaalaan muutaman kerran, ja sitten viimeinen juomaputki, niin se kesti puoli vuotta. Se oli vuonna 2018, ja se oli semmoinen puoli vuotta, että mä join siis käytännössä kaikki ne ajat, kun vaan olin hereillä tai tajuissani, päädyin sairaalaan sitten, isäni mut sinne kuskas, niin en mä ollut syönyt varmaan enää 2 kuukauteen oikeastaan mitään, se oli niin sanotusti millistä kiinni, että lääkäritkin oli silloin isälle ja muille läheisille sanonut, että ei voi tietää, että selvitäänkö tästä. Et mun heikko kohta oli maksa, se oli käytännössä melkein lopettanut toimintansa ja ei ollut mitään takeita, että se siitä enää lähtisi toimimaan, mutta jostain syystä lähdin kuitenkin siitä sitten paranemaan hyvin hitaasti, mutta kyllä se elämän 3. vaihe alkoi sitten niinku siitä, jotta sitäkin tietysti näitä asioita paljon miettinyt, niin jotenkin se mun sairaus oli semmoinen, että mun piti vetää itteni niin finaaliin, että loppujen lopuksi oli kyse siitä, että säilyykö hengissä vai ei. Ja siitä kun vähän rupesi järki palailemaan päähän, niin kyllä mä sitten sen niin kuin osittain päätin, osittain se oli vahva tunne, että mä haluan elää. Ja tavallaan niin siinä vaiheessa vasta ymmärsin, että ainoa vaihtoehto on se, että mitään ei voi juoda. Että se on niin syvällä mussa se addiktio. Anteeksi, tulee pitkät selitykset, mutta joo. Sitten se 3. vaihe. Nyt eletään sitä, 7. vuotta mennään täysin päihteettömänä, ja tuossa alussa kehuin sitä ykkösvaihetta, mikä olikin hieno, niin täytyy kyllä sanoa, että tämä 3. vaihe on kyllä vielä hienompi. Elämässä on kaikki tosi hyvin tällä hetkellä. On hyvä ja kiva puoliso, hyvä parisuhde, suhteet omiin lapsiin. Mulla on siis pari poikaa, 13- ja 15-vuotiaat. Heihin välitän, mä oikein tiedä, voisiko ne mitenkään olla paremmat. Tosi paljon tehdään kaikkea yhdessä ja ollaan tosi läheisiä. Hyvä, tykkään tästä selvä-elämätyöstä. Sitten mulla on toinenkin työ tuolla liikemaailmassa, on liiketoimintajohtajana yhdessä yhtiössä ja urheilut kulkee ja fyysinen terveys on hyvä ja elämä on tosi jees, että olen äärimmäisen kiitollinen, että sain tällaisen toisen mahdollisuuden. Että olen usein sanonut niinkin, että siinä juovana aikana niin en mä koskaan kuvitellut, että mä voisin ja saisin enää elää tällaista elämää, mitä nykyään saa elää. Että mä oon sitäkin miettinyt, että varmaan kun ihminen käy tuommoisen päihdemyllyn läpi ja kaiken, mitä siihen niin kuin liittyy, ja sitten kun sieltä niin kuin selviää, niin sitten ehkä tai ainakin minä osaan arvostaa elämää jotenkin vielä paljon enemmän, kun on niin kuin nähnyt myös se toisen puolen, että siinä hyvässä ykkösvaiheessa niin kaikki oli ehkä vähän liiankin helppoa, että tavallaan hyvät asiat vaan seurasi toistaan, niin se ei ehkä osaa sillä lailla arvostaa, mutta nykyään todellakin osaa. Tuossa sä puhut sairastumisesta ja sä puhut, mulla oli kysymyskin siitä, että miten sä näet itse, että onko alkoholismi sairaus, ja kysyn tätä ihan sen takia, koska musta se on itsestä aika hullua, että mä vielä ihan vasta ikään hiljattain mun opintojen aikana olen käynyt mun hoitajakollegoiden kanssa keskustelua siitä, että onko alkoholismi sairaus. Niin mitä sä ajattelet tästä? No kyllä mä ihan suoraan ajattelen, että kyllä se on sairaus, eikä se ole oikeastaan vaan niin kuin mun ajatus, että kyllähän se on tuolla, taisi olla Amerikan lääkäriliitto, joka alkoholismin määritteli. Ei siinä mun mielestä ole mitään epäselvää, että se on sairaus ja silloin ihan niin kuin keskushermostotasolla reseptoreissa niin kuin näin todistetut niin kuin vaikutukset, ihan niin kuin fyysiset, fysiologiset vaikutukset ja niin kuin näin, että mä ymmärrän, että se on vähän hankala ajatella, koska kukaan ei kenenkään kurkkuun viinaa väkisin kaada. Että se on... Kun herää tällainen kysymys, kun tuolla terveydenhuollossakin kuitenkin vielä on sitä asenteellisuutta tai ehkä sellaista väärää tietoa tai tietämättömyyttä asiasta, niin
Onko sulla niin kuin sellaisia kokemuksia terveydenhuollosta, jos nyt ajatellaan vaikka jotain niin kuin muuta hoitotahoa kuin niitä päihdeyksiköitä, että jos on ollut vaikka jossain niin kuin vuodeosastohoidossa tai jotain muuta, niin onko sä kohdannut semmoista asenteellisuutta tai väärää tietoa? Todellakin. Todellakin, että ei siis sanotaan niin, että miten sitä nyt muotoilisi. Sen reilun 10 vuoden aikana, kun ajattelen itse, että olin juova alkoholisti, niin mä olin semmoinen alkoholisti, että mä yritin etsiä itselleni apua koko ajan. Että mä niin kuin, varmaan lähes kaikista paikoista, mistä sitä voi niin kuin hakea, niin sanotaan niin, että poikkeuksia oli muutama lääkäri, ehkä muutama hoitaja, jotka oikeasti ymmärsi, mistä oli kyse. Et muuten se oli niin kuin, mä sanoisin, että se on ehkä niin kuin ymmärtämättömyyttä, että ei oikein tiedetä, että minkälaisen ongelman kanssa ollaan tekemisissä, kun ollaan tekemisissä niin kuin riippuvuussairauden kanssa. Ja ennen kaikkea ei ymmärretä sitä, että miten sitä voisi alkaa hoitamaan, miten ihmistä voisi oikeasti niin kuin auttaa. Ja ne vaihtoehdothan on aika rajalliset, varsinkin kun ollaan tuolla julkisella puolella, niin ei siellä ole oikein resursseja eikä siellä ole niin kuin malleja, miten päihderiippuvaisia ihmisiä pystyttäisiin hoitamaan. Ja sitten tietysti se toinen puoli vielä on se, että osahan ihmisistä suhtautuu ihan avoimen vihamielisesti, että niin kuin mullakin useimpia niitä sairaalareissuja oli ja niin kuin näin, niin kyllä siellä osa hoitajista oli niin kuin sillain, että no niin, että toi juoppo tuonne makaa, että ei sillä niin väliä, että vie täällä jonkun oikeasti sairaan paikan ja niin kuin tällaista, niin sanotaan, että hyvin usein törmäsin tällaiseen suhtautumiseen. Joo, se on kyllä niin kuin musta jotenkin, me ollaan täällä 2025 vuodessa menossa ja meillä on kaikki mahdollinen tieto niin kuin käytettävissä, niin se on musta aika hullua. Ja sitten mä ihmettelin tuolla mun omissa opinnoissa, että jotenkin niin kuin se päihdeongelmien hoitaminen, tai että siihen pitää erikoistua, sit syventyä siellä jossain syventävissä, vaikka mun mielestä tämä pitää olla niin kuin osa sitä sairaanhoitajan ja myös lähihoitajien niin kuin peruskoulutusta ihan kaikille, koska nämä potilaat näyttäytyy ihan joka yksikössä, mihin ikinä menet töihin. Kyllä. Ja sama mun mielestä pätee lääkäreihin, että lääkäreillä pitäisi olla osaaminen ja ymmärrys, niin kuin ainakin jollain tasolla. Muistan ikuisesti, jos yhden esimerkin kerron. Toi esikoinen oli syntynyt, hän oli ehkä vuoden vanha. Silloin oli mun niin kuin ensimmäisiä oikein juomaputkia. Ja mä muistan, mä menin päivystykseen, se oli sunnuntai, mä olin ihan epätoivon, että mitä ihmettä mä teen, että mä en saa tätä juomista, mä en pysty lopettamaan millään. Mä menin päivystykseen, mä olin juonut ehkä varmaan jonkun 7-8 päivää, olin aika kurjassa kunnossa jo siinä vaiheessa, niin ainoa asia, mitä se lääkäri mulle sanoi, oli se, että hän tekee tästä lastensuojeluilmoituksen. Se oli ainoa asia. Ei mitään, ei sanaakaan siitä, että mitä nyt tehdään, miten se juominen saadaan loppuun, mitä mahdollisesti sen jälkeen, kun se juominen on saatu loppuun. Ei sitä kiinnostanut yhtään. Joo, ja siitä tuli lastensuojeluilmoitus. Edellisen vieraan kanssa puhuttiin tuosta lastensuojeluasiasta tai teemasta ja sitten tuossa mun edellisellä omalla videolla puhuin sitten siitä, että mulle niin kuin nousi tämmöinen ajatus mieleen, että onko se niin, että tuolla eri ammattilaisten tahoillakin niin kuin tulee näitä tämmöisiä tilanteita, niin on jotenkin helpompi sitten ajatella just nimenomaan näin, että no, kun huoli herää, niin mä teen nyt sitten vaan sen lastensuojeluilmoituksen, niin sitten se on niin kuin vähän muiden ongelma. Valitettavasti varmaan välillä on. Riippuu varmaan harmittavan paljon siitä yksittäisestä ihmisestä, joka sitä asiaa käsittelee. Joo, pitäisi olla niin kuin keinoja ruveta ottaa oikeasti näitä vaikeita asioita puheeksi ja toki myös sitä aikaa pysähtyä siihen ja näin poispäin, mutta joo, tämä on aika iso ongelma tuolla kentällä kyllä. Mutta tässä varmaan niin kuin mä jotenkin ajattelen niin, että se iso ongelma siellä taustalla on se, että meillä ei ole minkäänlaisia rakenteita eikä resursseja hoitaa sitä päihdeongelmaa. Niin kuin, julkinen terveydenhuoltohan on rakennettu hoitamaan sellaisia sairauksia, että sä menet lääkärille, sä saat joko reseptin siihen sairauteen, tai sä saat lähetteen johonkin kuvaukseen tai johonkin tällaiseen. No, kaikki, jotka vähänkin on päihderiippuvuuden kanssa ollut tekemisissä, niin tietää ja ymmärtää sen, että päihderiippuvuutta ei oikeasti voi hoitaa millään lääkkeellä, eikä sitä voi hoitaa millään muutamalla käynnillä jossain, vaan se vaatii oikeasti pitkäkestoista, asiantuntevaa, ammattimaista niin kuin apua. Ja sellaisia rakenteitahan tuolla julkisella puolella ei ole. Niin kuin, mä jotenkin ajattelen niin, että nämä tällaiset lastensuojeluilmoitukset tai osa niin kuin tylystä kohtelusta ja muuta, niin se ehkä johtuu vähän siitä, että niillä ihmisillä ei ole oikein työkaluja, mitä ne antaisi niille päihderiippuvaisille, että hei, mene vaikka tonne, että sieltä sä saat oikeasti apua. Tai että hei, me tehdään nyt tämmöinen suunnitelma sulle, tarvittaessa annetaan maksusitoumus, että sä pääset tonne niin kuin oikeasti laadukkaan avun piiriin. Tällaisethan puuttuu niin kokonaan.
Joo, kyllä, ja se on tosi mielenkiintoista. Mulla itse asiassa oli täällä muistissa, omissa muistiinpanoissa tällainen lause, mä en muista kuka tämän on sanonut mulle, että Suomessa hoitoa saa vasta sitten, kun on ihan täysin romahtanut, että se ei ole mikään hoitomalli, vaan se on pelastusoperaatio, ja sit se on sitä kallista hoitoa. Se on, joskus vaatii teho-osastoista lähtien kaiken mahdollisen, että ihminen saadaan vielä elävien kirjoihin, sullakin on se kokemus. Niin Kyllä. se ei ole hoitomalli. Kyllä. Niin, just itse asiassa toi on tosi hyvin sanottu, noinhan se juuri on. Noinhan se juuri on, ja ehkä tähän kohtaan on niin kuin paikallaan todeta, että jos miettii, että paljonko erilaisiin pelkästään päihdehoitokuluihin, jos ei puhuta edes haittakuluista, vaan puhutaan hoitokuluista, että paljonko päihderiippuvaisia niin pyörii tuolla terveydenhuollossa, niin se on aivan järkyttävä määrä. Sitten ne käy kerran jossain päihdelääkärillä ja sitten 5 kertaa jossain päihdehoitajalla ja sitten ehkä jotain vielä. Fakta on kuitenkin se, että alle 0,5% ihmisistä, jotka päihderiippuvuuden takia hakeutuu julkiseen terveydenhoitoon, alle 0,5% raitistuu. Joo. Siinä voi miettiä sitä, sitä voi miettiä, että niin kuin, siis se on ihan järkyttävää. Siis eihän tuommoisella tehokkuudella, niin tässä ei ole mitään järkeä. Niin, että miksi sitä edes ylläpidetään sitten niin. Tälleen. Ei siinä ole mitään järkeä. Ja mun kokemus on sitten ehkä täältä läheisen silmistä, kun mä oon katsonut sen niin monta kertaa läpi sit läheltä sen, että sit kun viimein ihminen pääsee sinne vaikka sinne päihdehoitajalle, niin siitä tulee vähän semmoinen ehkä tavallaan joku... nyt taas pitää vähän miettiä, mitä mä sanon, kun mä en halua ammattilaisten tunteita loukata, mutta siis jollain lailla semmoinen riippakivi siihen arkeen, mikä on muutenkin ihan levällään, niin Joo. ei se aidosti tue sitä vapautumista. Ei se tue. Ei se tue, ja mä en ehkä kohdistaisi niinkään esimerkiksi päihdehoitajien niin kuin ammattitaitoon sitä kritiikkiä, vaan enemmänkin niihin rakenteisiin. Niin kuin, ja siihen, että jos sä pääset käymään siellä päihdehoitajalla vaikka kerran kuussa, niin ei siinä, mitä se aika on, 40 minsaa tai 45 minsaa, niin eihän siinä ehdi yhtään mitään. Ei, siinä ehtii just katsoa sen, että miten se lääkehoito on toteutunut vai onko se toteutunut, jos sillä on se lääkehoito, että siihen se keskittyy. Niin. Sä tuossa mainitsit, että sä oot ollut sellainen alkoholisti, joka on aktiivisesti sitä apua hakenut itselleen, mutta sitten on tosi paljon myös heitä, jotka ei. Tunnistitko sä sillain aika varhain, että tämä on ongelma, mä oon sairas nyt oikeasti? Mulla meni ne ehkä ensimmäiset vuodet, tai no jo muutama vuosi ennen kuin mä tavallaan itse näin jälkeenkin päin ajattelen, että mä oikeasti olin juova alkoholisti, niin siinä oli muutama vuosi ennen sitä, kun mulla oli joku semmoinen ihmeellinen olo, että niin kuin, tälle asialle pitäisi tehdä jotain. Mä tavallaan niin kuin jotenkin tiesin, että tämä menee niin kuin huonompaan suuntaan, mutta sitten heti sitä oloa ja näitä ajatuksia seurasi aina ajatus, että mun ei tarvitse tehdä tälle vielä mitään. Mulla on hyvä työpaikka, mulla on perhe kasassa, mä urheilen edelleen ja niin kuin näin, että ei mun vielä tarvi. No sehän on jo sitä riippuvuutta, joka tavallaan niin kuin työntää sitä. Mulla itsellä oli sen myöntämisen kanssa, että alkoholismi oli sairaus, niin mulla oli isoja vaikeuksia ja mä myönsin sen vasta tosi myöhään ja sehän oli varmaan niin kuin sen takia, että mä en halunnut myöntää sitä, että mulla on se sairaus. Että se on niin kuin, en tiedä, sellaistakin pohdintaa olen joskus harrastanut, että ehkä on ollut sen tyyppinen ihminen, että on tottunut elämässä niin kuin monesta asiasta selviään semmoisella tahdonvoimalla ja sillä, että kun riittävästi yrittää ja niin kuin näin, niin pystyy saavuttamaan asioita ja niin kuin näin, niin mä yritin jotenkin tätä ongelmaakin ratkaista sillä tahdonvoimalla. Ja uskon niin kuin viimeiseen asti pitää kiinni siitä, että mä pystyn hoitamaan tämän. Mutta tässähän on se hulluus just, että ethän sä, taas palataan siihen sairauteen, että ethän sä sairautta voi niin kuin päättämällä hoitaa. Jos sulla on vaikka, mikä sulla nyt voisi olla, sokeritauti, niin et sä voi yhtäkkiä vaan päättää, että ei mulla muuten olekaan sokeritautia. Joo, se ei lähde tahdonvoimalla pois. No ei se lähde. Ja tämä on mun mielestä aika hyvä nosto tässä, koska kuitenkin niin paljon tuolla myös sitten päihderiippuvaiset kokee sitä syyllistämistä. Niin just sellainen kaikki syyllistävä puhe mun mielestä pitäisi saada kitkettyä pois, että ei se riippuvuus ole, kun ei kukaan valitse, että hei, musta tulee alkoholisti isona, ehdottomasti. Niinpä, toi on hyvä pointti. Mä oon kanssa usein käyttänyt että eihän kukaan halua olla alkoholisti tai kukaan ei halua olla päihderiippuvainen, kun ne ensimmäistä kertaa kokeilee
nuorena, tiedätkö, että miltä pikku kännit tuntuu tai muuta, niin ei kukaan näe itseensä 20 vuoden päästä niin juomassa vaikka joka ilta tai niin kuin näin. Mm, Ei se vaan mene niin. kyllä, kyllä. Joo, se on ton sairauden semmoinen niin kuin yksi todella viheliäinen ominaisuus, kun se hiipii kuitenkin niin sillä tavalla vaivihkaa sitten. Kyllä. Mm, mitä sä ajattelet, jos niin kuin mietitään, kun meiltä puuttuu tämä yksi yhteinen hoitomalli niin kuin Suomesta tai tällainen niin kuin tietty rakenne. Kunnat on saanut aika omiin nimiinsä touhuta niin kuin jokainen tahollaan ja nyt kun ollaan hyvinvointialueilla, niin hekin vähän niin kuin omiin nimiinsä ja rahaa ei taida olla kellään hyvinvointialueella enää niin kuin sitäkään vähän, mitä on joskus ollut. Niin onko tämä systeemi sun mielestä tasa-arvoinen, jos ajatellaan niin kuin koko Suomen laajuudella? No meinaatko niin kuin alueellisesti tasa-arvoinen vai niin kuin, Niin, et onko vaikka niin silleen, että no mäkin asun täällä pienellä paikkakunnalla, sä asut siellä vähän isommilla huudeilla, niin onko ero siinä, että saako palveluita, saako apua? Mä en ihan ehkä osaa tuohon ihan tarkkaan vastata, että Selvä Elämähän toimii niin kuin koko Suomen laajuisesti, mutta Selvä Elämällekään tällä hetkellä hyvinvointialueilta ei saa maksusitoumuksia, eikä niitä maksusitoumuksia saa mihinkään muuallekaan. Kysymys lähinnä varmaan tällä hetkellä on siitä, että miten sä saat aikoja niin kuin omalle lääkärille tai omalle hoitajalle. Mä en oikein osaa sanoa tuohon alueelliseen niin kuin näkökulmaan. Olettaisin, että tilanne on yhtä lailla surkea niin kuin ihan joka paikassa. Niin, tasaisen huonoa kaikille. Sitten mun oma niin kuin subjektiivinen kokemus täältä pieniltä paikkakunnilta on se, että oikeasti kukaan ei taho saada apua millään lailla. Mutta tietysti mä katselen itse niin kuin sitten tiettyjen omien suodattimieni läpi näitä asioita, niin aina kiva kuulla sitten, että miten muualla, mutta mun ymmärrys on myös tämä, että se tilanne on aika huono ympäri Suomen. Ei sitä kyllä, jos miettii näitä suurempia kaupunkeja, niin ei sitä yhtään helpommin niin kuin niissä saa. Yksi iso ongelma on myös Suomen alkoholilaki tai päihdehoitolaki. Se lakihan on tehty siitä näkövinkkelistä, että tarkoitus on vähentää niin kuin alkoholin haittoja. Eli haittoja vähentävä, ei niin kuin ihmisiä auttava tai ihmisiä, tai että lain tavoitteena olisi se, että ihmiset vapautuisivat siitä riippuvuudesta, niin ei, vaan sillä lailla pyritään vähentämään haittoja, joka johtaa suoranaisesti mun mielestä kahteen asiaan. Ensinnäkin siihen, että ihmisille ei tarjota kunnollista hoitoa, ja toiseksi se johtaa siihen, että tietyt tahot sen lain varjolla katsoo, että he voi säätää taas lisää rajoituksia, he voi taas kiristää tätä ja tätä asiaa, he voi taas nostaa veroja, he voi taas niin kieltää, eli tätä niin kuin Suomen perusmeininkiä, että kun ei muuta keksitä, niin kielletään kaikki. Eli se laista tuleva lähtökohta on mun mielestä niin kuin suoraan sanottuna ihan päin seiniä. Niin mun mielestä se näkyy tuolla, niin kuin, nyt on tosi paljon ollut pinnalla tämä alfa-PVP ja huumeongelma, niin kuin, että on räjähtänyt käsiin, niin mun mielestä se on aika hyvä osoitus siitä, että miten hyvin niin on suomalainen päihdepolitiikka toiminut. Ei se ihan hirveän nappiin ole mennyt. Niinpä. Mä en itse henkilökohtaisesti usko tuollaiseen niin kuin haittoja vähentävään hoitoon tai haittoja vähentävään politiikkaan. Ei siinä ole mitään järkeä, se niin kuin ylläpitää sitä ongelmaa. Samaa mieltä, ihan täysin samaa mieltä. Ja kuitenkin faktahan on se, että kyllä tässä maailmassa on niin kuin rahaa, kun se vaan kohdennetaan oikein. Selvä Elämän mainitsit tuossa. Kerro Selvä Elämästä. Minkälainen malli on Selvä Elämällä päihdehoitoon? Jos mä kerron pikkusen historiaa ensin. Eli tosiaan niin kuin, niinä omina juovina vuosina niin sitä apua monesta paikkaa etsin. Kävin sen julkisen puolen läpi, kävin muutaman eri työterveyden päihdeohjelmat, hoitoonohjaukset läpi. Kävin yhden Minnesota-hoidon, kävin yhden laitoshoidon muuten, tämmöisen 5 viikon. Kävin AA, kävin A-klinikat, eli aika lailla niin kuin kaiken. Koko tämän niin kuin polun aikana niin mulla oli semmoinen olo, että miten voi olla, että näin valtavan ison ongelmaan on saatavissa näin surkeaa apua ja näin surkeasti apua. Anteeksi nyt vaan, mutta tämä on, niin kuin, tämä on mun mielipide ja mun kokemus. Äsken kerroin sen, mihin se mun juomispolku päättyi ja muuta, mutta oikeastaan heti kun mä siitä rupesin vähän niin kuin pääseen elävien kirjoihin ja järkikin taas ehkä jollain lailla toimi, niin mä rupesin miettimään, että pitää olla joku parempi tapa auttaa ihmisiä kuin mitä nämä olemassa olevat on.
siitä mä rupesin sitten kehittelemään semmoisen 1,5–2 vuotta mä sitä niin kuin mietin ja lueskelin oikeastaan kaiken, mitä päihdehoidosta vaan oli saatavilla. Kattelin vähän, että millä tavalla esimerkiksi Jenkeissä hoidetaan, millä tavalla Euroopassa ja niin kuin näin. Ja siitä alkoi muotoutua sitten semmoinen malli, jonka pohjalta aloin sitten kehittää selvää elämää. Ja jos mennään siihen, että mihin se selvä elämä niin kuin perustuu, niin ehkä se isoin ajatus mulla oli se, että tämä tuli sieltä jostain AA-kokeiluista ja muista, että vertaisuuteen mun mielestä ei riitä se, että ihmisillä on niin kuin sama sairaus. Että kyllä siihen vertaisuuteen tarvii niin kuin paljon enemmän. Mä tosiaan yritin niitä vertaistukiryhmiä ja muita, ja mulla oli aina niin kuin semmoinen olo, että mä en niin kuin millään tavalla kuulu tähän joukkoon. Että mä en saanut sitä vertaisuuden kokemusta, joka tavallaan on koko sen toiminnan tarkoitus. Niin sitten mä rupesin miettimään sitä siltä kantilta, että jos on semmoinen ihminen, jonka se riippuvainen kokee vertaisekseen, eli niitä yhtymäkohtia on vaikka suurin piirtein samanikäinen, ehkä koulutustausta vähän sama, jos on omia lapsia, niin jos sillä toisellakin on lapsia, niin kuin näin, niin sitten kun sitä tarttumapintaa on hirveästi, niin kuka olisi parempi opas sille riippuvaiselle kuin sellainen ihminen, joka on käynyt tavallaan sen hyvin samanlaisen polun hyvin samanlaisessa elämässä läpi. Tämä oli se niin kuin perusajatus. Ja sitten toinen perusajatus oli se, että mun mielestä tähän sairauteen ei oikein auta mikään muu kuin se, että sä saat keskustella. Sä saat keskustella ja jutella semmoisen ihmisen kanssa, kenet sä koet vertaiseksesi. Keltä sä koet, että sä saat niinku riittävän hyvää inputtia ja tavallaan vastakaikua sun ajatuksille. Keltä sä voit kysyä neuvoa ja niin kuin näin. Ja tämähän on aina henkilökohtaista. Ihmiset on erilaisia, ihmisten tarpeet on erilaisia. Pitää olla joku malli, tai ei voi ajatella mun mielestä niin, että kaikki tätä sairautta sairastavat tunnetaan vaan johonkin samaan putkeen ja toivotaan, että ne raitistuu. Vaan sen ihmisen mukaan, minkälainen se ihminen on. Jotkut on tosi herkkiä, jotkut on taas tosi vahvoja, jotkut haluaa kauheasti pohtia, jotkut haluaa selkeitä ohjeita, niin kuin näin. Niin se hoitomalli pitää olla jollain lailla räätälöitävissä sen ihmisen mukaan. Se pitää olla henkilökohtainen ja yksilöllinen. Ja näistä ajatuksista selvä elämä sitten syntyi. Ja se, että mitä me nyt tehdään, meillä on semmoinen 15 valmentajaa, joista olen iloinen, Sari, että sinä olet yksi. Niitä on sen takiakin oikeastaan niin paljon, että kun meille tulee asiakkaita, niin me voidaan löytää jokaiselle asiakkaalle se mahdollisimman vertainen valmentaja. Meillä on aika sekalainen seurakunta, ikähaitari on iso ja taustat on moninaiset ja niin kuin näin. Ja se, että miten se meidän homma toimii, niin meidän se niin kuin peruspalvelu on 5 kuukauden valmennus, joka on tosi intensiivinen. Eli yleensä toimitaan niin, että asiakas kun ottaa meihin yhteyttä, niin yleensä pidetään tämmöinen konsultaatio. Aika usein mä pidän sen. Se on tämmöinen tunnin keskustelutuokio, joka ei sido mihinkään eikä maksa mitään. Ja siinä pohditaan niin kuin edellytyksiä sekä mahdollinen asiakas pohtii, että kuulostaako tämä nyt hyvältä. Ja sitten minä pohdin, että kuulostaako tämä siltä, että selvä elämä oikeasti voisi juuri sinua auttaa. Ja jos nämä molemmat täyttyy ja näin, niin sitten valitaan valmentaja. Valitaan mahdollisimman vertainen valmentaja ja sitten asiakas lähtee sen oman valmentajan kanssa kulkeen sitä 5 kuukautta ja se on tosi intensiivinen 5 kuukautta. Et siinä on tämmöisiä noin tunnin mittaisia valmennustapaamisia, niin vähän kalenterista riippuen 25, 26 ja mikä siinä on se iso juttu, niin se ei ole ehkä ne valmennustapaamiset, vaan se, että asiakas saa siitä meidän valmentajasta tämmöisen todellisen niin kuin rinnalla kulkijan luottoystävän se 5 kuukauden ajaksi, eli aina voi soittaa, aina voi laittaa viestiä ja niin kuin näin, että se meidän valmentaja todella tulee osaksi niin kuin asiakkaan elämää. Ja mä ajattelin, että tämä on ratkaisu päihderiippuvuuden hoitoon. Ja kyllä se vähän siltä niin kuin vaikuttaa. Siis meidän tulokset on ihan siis häkellyttävän hyviä. Et me ollaan ylivoimaisesti niin kuin suurinta osaa meidän asiakkaista me ollaan pystytty auttamaan ja valmentaa heidät niin kuin täysin päihteettömään elämään. Joo, tämä kuulostaa mulle niin hyvältä ja oikeastaan niin kuin se, no siis minähän kiinnostuin selväelämästä, kun mä huomasin heiltä niin kuin sen, että hei, nyt tämä on sellainen, että tässä otetaan niin kuin huomioon kaikki. Ei pelkästään se riippuvainen, vaan myös sitten ne niin kuin läheiset suhteet siinä. Joo. Ja kun mä oon kokenut itse niin kuin läheisenä sen, että jotenkin jää niin kuin ihan ulkopuolelle, ihan niin kuin ei mulla niin kuin olisi ollut olemassakaan tai niin kuin meitä muita perheenjäseniä silloin, ja itse kun uskon siihen, että ne sosiaaliset, ne läheiset suhteet on niin älyttömän iso voimavara sitten siinä vapautumisessa ja kaiken niin kuin sen kuntoutumisen tiellä, niin musta se on ihanaa, että se mahdollistuu sitten siellä selväelämällä myös. Joo, kyllä. Sitä en itse asiassa tuossa niin kuin maininnutkaan, mutta näinhän se on, että läheiset on mukana ja läheisiä otetaan valmennukseen mukaan ihan niin paljon kuin vaan tarvitaan. Sehän on myös vähän niin kuin eri ihmisillä eri juttu. Tiedätkö, joillekin se on niin kuin tosi tärkeää, että se on vähän
vähän niin kuin se raitistumisen alku ja muu, että se on pikkusen niin kuin oma projekti siinä alussa. Ja joillekin taas on tosi tärkeää, että vaikka se oma puoliso on heti siinä alussa mukana, ja myös se oma puoliso saa sitä kautta apua, koska niin kuin tiedämme, niin läheisethän sairastuu ihan yhtä syvästi kuin se riippuvainenkin, ja on aivan yhtä paskana ihan suomeksi sanottuna. Että... Kyllä. Ja meillähän on myös siis oma läheisvalmennus olemassa. Ja se on ainutlaatuinen. Kiitos kun sanoit. Piti sanoa, että se on läheisvalmennus, se ei ole mikään läheisriippuvuusvalmennus. Läheisriippuvuus on mun mielestä hirveän huono termi. Paljon parempi termi on vaikka kanssariippuvuus tai juuri, että puhutaan niin kuin päihdeläheisen valmennuksesta, koska läheisriippuvuus lienee jonkinlainen semmoinen kattotermi vähän niin kuin hyvinkin monenlaisille ilmiöille. Ja sitten taas se, että mitä problematiikkaa liittyy siihen, että kun sä olet päihdeläheinen, niin se on sitten taas mun mielestä ihan niin kuin oma juttunsa. Ja vaatii ihan tietynlaista täsmäapua. Että... Se on todella väärin ymmärretty termi, ja se vähän ikään kuin, nähdään tosi usein semmoisena ominaisuutena ihmisessä, vaikka näinhän ei ole, kun se on ihan selkeä mekanismi, mitä siinä niin ihmiselle tapahtuu, sille kanssaeläjälle. Joo. Niin, joo. Ja tämä on minusta tosi ihana myös, niin kuin tuot esille yksilöllisyyttä, mihin itse kanssa uskon ihan täysin, kun päihdeongelmat, riippuvuudet, ne syntyy niin yksilöllisistä niin lähtökohdista ja tilanteista tullaan siihen, että se on ihan älytöntä ajatella, että jokaiselle toimisi joku tietty samanlainen strukturoitu tämä. Niin ei se, ja hirveän usein mä kuulen sitä, että vaikka noista ryhmistä, siis mullekin on ryhmät tulossa, mutta ryhmät on sitten heille, joille se tuntuu niin kuin hyvälle, mutta siis, että monesti kuulee vaikka esimerkiksi sitä, että alkoholisti sanoo, että en mä halua mennä ryhmään, kun siellä on niitä huumeiden käyttäjiä, kun ei he samaistu toisiinsa. Niin mä ymmärrän sen ihan täysin. Joo, ja kyllähän se, näistä aina joku suuttuu, koska tämä aihe herättää suuria tunteita puolin ja toisin, mutta kyllä niin kuin, mikä mua itteeni silloin häiritsi AA:ssa ja Minnesotassa, niin on se sellainen tietynlainen hirveä ehdottomuus, jonkinlainen semmoinen puritaanisuus, sellainen niin kuin, että tämä on tämä meidän tapa, ota tai jätä. Ja että laita perseesi tuohon penkkiin, niin sillä sä raitistut. Mä muistan, kun mä kuulin sen ensimmäisen kerran, mä ajattelin, että ei tämä nyt varmaan ihan noin ole, että mä oon kuitenkin ihan niin kuin ajatteleva ihminen, että mä haluaisin oikeasti niin kuin jutella jonkun kanssa näistä asioista ja kertoa, miltä niin kuin nämä asiat niin kuin musta tuntuu. Ei siltä, että joku paasaa jotain 100 vuotta vanhaa saarnaa, niin en mä kokenut, että mä sillä raitistun. Niin, ja jotenkin tuntuu, tai mäkin ainakin ajattelen sillä tavalla, että se ihmisen oman kyvykkyyden, pystyvyyden ja autonomian palauttaminen on kuitenkin aika tärkeää siinä, että ei se sitten ehkä niin kuin kontrollin kautta kuitenkaan. Samaa mieltä. Ja sitten semmoinen, mikä ehkä kans selväelämässä on vähän semmoinen erikoisuus, että mehän ei ajatella, että me hoidetaan pelkästään sitä päihderiippuvuutta. Et niin kuin meillä ajatuksena on se, että aina kun, jos se on päihderiippuvainen, joka tulee meille asiakkaaksi, niin aina se ensimmäinen tavoite on tietysti, että se ihminen vapautuisi siitä riippuvuudesta. Mutta me ymmärretään myös, että kun sä olet riippuvainen, niin sun elämässä on moni asia solmussa. Eli meidän idea on se, että me halutaan ottaa siitä ihmisestä niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen koppi, että mitä ongelmia hänellä elämässään onkaan, on ne sitten ihan käytännön ongelmia tai sitten niin kuin tunnepuolella tai näin, niin kyllä me halutaan niissä niin kuin auttaa, jos vaan pystytään. Että kyllä silloin alkuun, kun meitä oli vähän vähemmän ja mulla itsellä oli silloin paljon asiakkaita, niin mä oon tehnyt vaikka mitä. Mä oon kirjoitellut ihmisille CVitä ja prepannut niitä työhaastatteluun ja yhdelle mä hommasin järjestysmieskortin takaisin soittelemalla johonkin rekisterikeskukseen ja yhdelle hommasin itse sairaanhoitajan luvat takaisin ja niin kuin kaikenlaista, mitä ikinä. Tämä voi kuulostaa vähän ehkä hullulta. Me ollaan kuitenkin niin kuin, taho, joka yrittää hoitaa päihderiippuvuutta, mutta kun taas puhutaan siitä yksittäisestä ihmisestä, jolle vaikka tässä tapauksessa se järjestysmieskortti oli avain siihen, että hän pääsee takaisin työelämään, joka on taas avain siihen, että on ihan erilaiset eväät alkaa rakentaa sitä omaa päihteetöntä elämää. Niin. Kyllä, tämä. Ja nyt minun on pakko sanoa, kun mä olen tässä toitottanut nyt niin kuin video toisensa jälkeen sitä, että me ei voida ajatella enää sillä tavalla, että me voitaisiin tarjota jotain muita apuja ihmisille, niin sinähän kuulet niin kuin sateessa sen, että päihdeongelma pitää olla ensin hallinnassa. Niin ei se toimi niin, että kyllä pitää ruveta niin kuin koko sitä pakettia hoitamaan, että sulla on sitten eväitä myös pitää sitä selvää elämää siinä niin kuin yllä. Kyllä. Se on juuri näin ja niin, eikä tuohon kauheasti lisättävää ole.
Mm, noinhan se on. mm, Toki varmaan niin kuin, sen mä ymmärrän, että on turha lähteä fiksaan niitä muita asioita elämässä, jos sitä päihdeongelmaa ei hoida siinä samalla. mm, Kyllähän ne muutkin asiat, niin nehän menee, jos ne saa hetkeksi fiksattua, niin äkkiä ne menee uudestaan pieleen, jos ei sitä päihdeongelmaa hoideta siinä niin kuin rinnalla. mm, Mutta ei voi olettaa, että ihminen, jolla on asiat ihan sekaisin ja niin kuin näin, niin se nyt ensin hoitaa sitä päihdeongelmaansa vaikka puoli vuotta, mm, niin kun ne kaikki asiat on sekaisin, eikä ole töitä, eikä ole mm, välttämättä niin kuin mitään muutakaan, niin ei se asuntoa onnistu. tai jotain. No Joo. joillain ei ole niin kuin Mm, asuntoakaan. mm, Ja eihän meillä Suomessa ole, eikä kyllä monessa muussakaan maassa, niin eihän täällä oikein ole, en mä tiedä Selvä Elämän lisäksi niin kuin mitään muuta tahoa, joka ajattelisi sillä tavalla, että hoidetaan tuota ihmistä oikeasti kokonaisuutena. mm, Et se on just se, että sua pompotetaan luukulta toiselle. Täällä hoidetaan tätä päihdeongelmaa, tuolla hoidetaan sun mm, mielenterveyttä, tuolla hoidetaan sun jotakin. Ja mm. Sitten tulee Tatu ja kysyy, että koska sun CV on päivitetty viimeksi. Joo. se oli hänelle iso murhe. Hän ei ollut mikään varsinainen Bill Mm, Gates tietokoneen kanssa, niin piti vähän auttaa. mm. Joo, kyllä. Ja noi on niinku niitä konkreettisia asioita, mitkä sitä toivoa ihan oikeasti ylläpitää ja luo. Että Mm. ei pelkkä motivoiva keskustelu sairaanhoitajan vastaanotolla, niin Mm. kaikki siis myötätunto ja sympatia ja arvostus kollegoita kohtaan, mutta se jää vähän jotenkin ohueksi. Mm. Sen takia mun mielestä pitäisi olla niin kuin, selvä elämää jos miettii, niin selvä elämähän myös tarjoaa mahdollisuuden ihmisille, jotka siitä riippuvuudesta on vapautunut, tavallaan ottaa kaiken sen kokemuksen, mitä on itse elänyt ja miten siitä riippuvuudesta on vapautunut, niin ottaa sen niin kuin hyötykäyttöön ja tehdä sillä kokemuksella töitä. Tavallaan semmoisella kokemuksella, jota sä et saa mistään koulusta opiskelemalla tai muuta, koska sä oot elänyt sen itse. Se on, ja tähän vielä lisäyksenä semmoinen, että ihmiset, jotka jostain päihdehelvetistä on selvinnyt, niin heillä yleensä on aika iso halu auttaa. Niin tämähän on ihan mieletön reservi ihmisiä, jotka voisi auttaa niitä, jotka on päihderiippuvaisia. Jos taas miettii vähän sitä niin kuin rahajuttua, että jos vaikka hyvinvointialueet ymmärtäisi, että heidän kannattaa niitä päihderiippuvaisia ihmisiä ohjata selväelämälle ja antaa se maksusitoumus, niin pitkässä juoksussa säästettäisiin varmaan miljardeja oikeasti. Välttää sairauseläkkeitä, välttää laitoskierteitä, kaikkea mahdollista. Ja ennen kaikkea antaa ihmisille se mahdollisuus vapautua niistä päihteistä ja elää oikeasti ihmisarvoista ja hyvää elämää. Elämänlaatua. Kyllä. Hei, tämä on niin sydämen aihe molemmille ja olisi ihana jatkaa keskustelua vielä toinenkin tunti, kun tunti ollaan varmaan kohta tässä niin kuin höpötelty, mutta ihana, kun tämä jotenkin meni nyt tähän tämmöisen toivon näkökulmaan kuitenkin. Uskotaan siihen, että kyllä tämä tästä niin kuin vielä tämä jotenkin tämä Suomen taloustilannekin kääntyy. Mutta otetaan vielä tämmöiset nopeat kysymykset, nopeat vastaukset. Niin, mitä sä sanot ammattilaiselle, joka miettii sitä, että miten tunnistaa se, että nyt pitää ohjata ihminen eteenpäin? Vaikea kysymys, mun on pakko kysyä vastakysymys, että mihin se ohjaa sen? Se on hyvä vastaus. Jätetään se auki. Mitä sä sanot läheiselle, joka miettii, että mitä tehdä, kun mitään ei voi tehdä? 2 asiaa. Ensinnäkin sanon, että juttele sille päihderiippuvaiselle omasta näkökulmastasi. Kerro, miltä juuri susta tuntuu kaikki ne asiat, mitä se päihteen käyttö, mitä se juominen aiheuttaa, miltä ne tuntuu sinusta syyttämättä ja tavallaan niin kuin kritisoimatta sitä toista, vaan kerro niin kuin omasta näkökulmasta. Ja sitten toinen steppi on se, että soita vaikka Tatulle tai soita vaikka Sarille, niin saat oikeasti sellaisen ihmisen mielipiteen, joka on nähnyt kymmeniä satoja tämmöisiä tilanteita ja osaa varmasti sun kanssa miettiä, että mikä on se seuraava järkevä steppi. Mitä sä sanot riippuvaiselle, joka ei näe toivoa? Se riippuvuus haluaa, että sä et näe sitä toivoa. Ja se on sen riippuvuuden keino saada sut jatkamaan sitä juomista tai päihteen käyttöä kertomalla sulle, että sulla ei ole mitään toivoa enää päästä täältä ylös. Mutta jokaisella on mahdollisuus selvitä siitä riippuvuudesta. Siis
Käytän itseäni esimerkkinä. Mä olin millin päässä kuolemasta. Mä olin 100% varma, että mulla ei ole mitään mahdollisuuksia enää elää semmoista niin kuin normaalia elämää. Ja tässä ollaan. Vaikka tuntuisi kuinka toivottomalta, niin on mahdollisuus. Just näin. Tämä nosti mulle aivan, mua ihan liikuttaa jotenkin. Niin kuin, vähän muakin tämä on meinas. niin Tämä viimeinen. Tämä on niin tärkeää, että me puhutaan aina siitä, että on mahdollista. Ei kaunistella, mutta ei myöskään kauhistella, vaan pidetään se toivo siinä mukana, että on mahdollista. Hei, kiitos Tatu ihan valtavan paljon tästä keskustelusta. Oli tosi ihana päästä sun kanssa juttelemaan pitkästä aikaa tälleen oikein niin kuin ajan kanssa. Ja toivottavasti saan sut joskus toisenkin kerran tänne vierailemaan. Jostain muusta voidaan puhua silloin. Todennäköisesti kuitenkin päihdekontekstissa ollaan. Mä sen verran kommentoin tuohon, että voitaisiin ehkä jutella vähän enemmän sieltä nimenomaan niin kuin läheisen näkökulmasta jollain lailla. Kyllä. Mä voisin ehkä vastailla silloin kysymyksiin siitä, että mitä nyt jälkikäteen ymmärtää, että mitä se oma riippuvuus, oma juominen, se käytös, mitä on silloin, niin voisin kertoa siitä, että millaista se käytös on ollut ja sitä, että kuinka siitä ei ole ollenkaan osannut ajatella silloin sitä toista ihmistä. Kuinka hankala se tilanne on, että riippuvainen ajattelee, että tämä on vaan hänen ongelmansa ja niin kuin näin, ja ympärillä kärsii niin kuin monet ihmiset ja kaikkein läheisimmät tietty kaikkein eniten. Sehän on hullu yhtälö. Tämä oli ihan niin kuin todella loistava idea ja tämä otetaan ehdottomasti tuohon listalle. Ja nyt mä voisin oikeastaan pyytää sitten katsojilta sen verran osallistumista tähän, että mitä sä haluaisit läheisenä kysyä Tatulta. Niin laittakaa kommentteja, niin rakennellaan ehdottomasti tästä aiheesta teille seuraava jakso sitten. Joo, näin me toimitaan. Kiitos vielä Tatu, kiitos tosi paljon, että tulit käymään juttelemaan. Oli oikein antoisa ilta. Ja katsojille sinne vielä pieni pyyntö, jos nämä aiheet resonoi sulle, niin ota ihmeessä tämä mun kanava tilaukseen. Se auttaa mua tekemään lisää sisältöä. Levitä sanaa, kaivataan asennemuutosta koko tämän päihdekontekstin äärellä ihan kaikkialle. Hoitotyöhön, kasvatustyöhön, sosiaalityöhön, kentälle, siviiliin, ihan joka paikkaan. Että lisätään sitä yhteistä ymmärrystä. Ei muuta kuin Tatu, oikein mukavaa syksyn jatkoa sulle. Me jatketaan sitten töiden parissa sun kanssa ja katsojille sinne oikein mukavaa loppuiltaa. Kiitos paljon. Moikka. Moi moi. Moi moi.